Veikkausliigassa on aiemmin pelattu monella pallolla. Mitenkäs vaikeaa se teidän pelaajien kannalta on, kun tuo peliväline vaihtuu ottelusta toiseen? No kyllä se asettaa omat haasteensa, että se erilaiset pallot käyttäytyy aika eri lailla ja sitten kun on vielä erilaisia kenttiä, niin se vaatii aina vähän totuttelemista. Ja sitten kun siihen ei ole hirveästi mahdollisuutta, kun on paljon ottelua, tulee tiiviiseen tahtiin, niin kyllä se helpottaa sitä joka päivästä työntekoa. Tosiaan maalivahdin vinkkelistä teille se varmaan on kaikista tärkein, että toi pallo ei vaihdu pelistä toiseen, niin kerro vähän miten iso asia tämä on. No onhan tämä tosi iso asia. Et kyllä mä uskon, että tämä kokonaisuutena pelin tasoa tulee nostaa. Eihän tämä yksi autuaksi tekevä asia, mutta tämä on yksi kohtuullisen iso askel oikeaan suuntaan. Et kyllähän se vaikuttaa, että kun nytkin Veikkausliigassa on käytössä 6 erilaista palloa, joillain on vakaa lentorata ja joillain on tosi epävakaa lentorata. Että nyt se on sitten ensi vuodesta alkaen, niin se on se yksi ja sama pallo kaikille. Kerro vähän, miten paljon pallot oikeasti poikkeaa? Onko se niin suuria eroja, kun aina sanotaan, että maalivahdit niistä kitisee ja hyökkäjät on kovin hiljaa aiheesta? No yllättävän paljon, vaikka kaikki tuollaisia ympyrä joitakin. Sitten jos tulisi 4 palloa, niin ehkä siitä vähän enemmän vielä, mutta ei siis. Jos katsoisin mikä Adidas, niin se on ihan tosi paljon kevyempi. Tuntuu näin kädelläkin, kun vertailee, että painoero on. Ja sit siinä on sitä viihdyttävyysastetta vaan lisätty sille, että se puikkelehti siellä ilmassa vähän, että nämä saa meidät veskelle näyttää vähän tyhmät. Onneksi nyt pojat päätti selekti ja se on varmaan suht maalivahdit kiittelee kyllä nyt, kun tuli julkiseksi tämä homma. Että se on, Veikkausliigan veskelit on iloisia varmaan. Välillä tuntuu, että on maalivahdit enemmän marisee noista palloista, kun ne vaihtuu, mutta mitäs noin hyökkäjän vinkkelin kannalta, miten ne laukaukset, keskitykset kaikki, miten ne käyttäytyy eri pelivälineillä? No, kyllä se myös meidän hyökkäjän pelaamiseen vaikuttaa, että on ehkä palloja, joilla Hanakimmin lähtee hakemaan kaukolaukauksia kuin toisilla ja sitten taas toiset pallot saattaa elää vähän enemmän, että sun pitää ottaa niinku mieluummin 2 kuin 1 touchi, että kun sä koetat tiputtaa sitä palloa ja kyllä se niinku, ja vähän joutuu funtsiin sen pallon mukaan, että nyt se on tietysti helpottaa, kun koko kauden saa painaa samaa palloa. Niin kerro tosiaan, tiedät eksperttinä, kun niitä joutuu niitä palloja kiinni ottamaan, miten paljon nuo lentoradat ja muut poikkeaa noiden pallojen välillä? No poikkeaa tosi paljon, että nyt tämä liigan käyttöottama selekti, millä me ollaan nyt pelataan 4. vuotta, niin se on varmasti lentoradalta kaikista vakain. Sitten Adidaksen pallo on toinen ääripää, että se voi joku ihan peruskeskityspallo, niin se voi yhtäkkiä tippua vaikka 2 metriä tai jatkaa matkaa. Et se on niinku tosi haastava arvioida, että kyllä niin isoja eroja on.